Jormukan näppärät näpit part 8. No ne. Päivän ajattelin tässä leipää. Taikinahan on valmiiksi tehty. Minun ei tarvitse kun näppärästi ottaa tämä tämmönen yksi ja tuon laitan tuohon sivuun. Ja tämän näin tuohon. Ja tämän päälle pitäisi minun kumota, mutta mä voin samalla puhua. Eikö sun pitää tehdä leipää? Leipää, mutta mä voin samalla puhuakin kun mä teen leipää. Tämä. Miten asiassa mulla on tuossa työnantajani kanssa kauniilla ilmalla, että töitä. Näin tämä kumottaa. Nyt on tiukka paikka kyllä. Nytpä sinne jäi kyllä jotakin. Nämä pitää varmasti ottaa pois. Hetki pieni. Tippu lattialle. Ei tipu. Otan tämän tämmöisen nuolujutun. Ai niin, minun piti samalla puhua. Nyt en puhu politiikkaa. Puhun lainaamisen synkkä historiaa yhden kaverin kanssa, jonka nimi on Jouko P. Kölön pellosta, jos tämä Iku Karvinen sattuu näkemään sinä. Kyllä aina humalassa, että se on ihan sama, että sinä mistään mitä tajua sinäkään. Mutta kaveripa lainasi minulta eilen tuon, tämä on 3 viikkoa sitten. Sanoi, muutama risu olisi tehtävänä, mutta... Niin raivaussahalainen. Raivaussahalainen. Upsista, nyt kun minä tässä näpertelen, niin minä puhelen niin paljon omian, että tämä jää tämä leipominen. Tuosta mä työnnän vähän sormella. Niin 3 viikkoa sitten lainasi minulta raivaussaha. Sanoi joo, että ei ole kuin pikkuinen, muutama risu tuossa tuolla puolella on. Niin. No niin, sinne jäi vähän, ei jätetä. Otetaan pois. Mutta anna ollakaan tästä nyt 3 viikkoa oli kulunut, niin minä eilen soittelin, että sen voisi vaikka palauttaakin. Valehtelin, että mulla on itsellään hommia, ei mulla ole mitään raivaussaha hommia, minä olen tässä tehnyt kaikkea muuta. Mutta niin se valehteli sekin, että muutama risu, en tiedä onko se käyttänyt sitä jossakin muualla, mutta tällainen kerran oli kaveri käyttänyt niin hienosti, että näkyypä olevan rungoja tämän pikkuinen aukko, jota ei aikaisemmin ollut. Että jos nyt luulet, että minä en mistään mitään tajua, niin saatan laittaa laskun jälkikäteen, mutta voi olla, että laita, kun olet niin säällittävä. Niin niin mitäs minun pitikään sanoa raivaussahasta? Niin, kaiken huipentumana minä sanoin, että tuotko raivaussahan, niin kaveri tulee ja kolis. Niin tänä viikonloppuna. Niin, ja toi eilen kyllä. Pimeyden kähminnässä. Ei siinä melko puoli tuntia, niin oli auto Jaguari auto pihassa. oli pihassa ja oli Jaguari. Lainatko muuten meille Jaguaria ja jätetään tyhjä polttoaine? Joo, minä ajan. Niin ajaa ja muutama lommo ja tyhjä polttoainetankki jätetään. Niin ja sinäkin aina jätät polttoainetankin tyhjäksi, kun lainoit jotakin. Moottorisahan sinä olet 2 kertaa hajottanut. Muuten en... Ja nyt hei, ihan nopeasti tähän jatkoksi pitää nopeasti ottaa täältä yövälineet. No, ysää kyllä. Tuossa. Mitäs mä ajan? Sun pitää terottaa se veitsi. Minkä takia tää terottaa? No sen takia, että saa ne viilot tuohon. Onko näin oikein? Leipää. Näin, mulla on se yksi laite, millä minä teen viiltoa, mutta tehdään nyt sitten tällä lailla. Näin. Onko hyvä? Onhan se hyvä. On. Tällaisen minä. Semmoisia muotoja. Muotovalio leipä. Hittu mä olisin halunnut, mulla on kaupan. Ai, Sampari, tuleepa hyvää. Ajatus katkes tässä. Niin, että lainataan Jaguari ja ajetaan tankki tyhjäksi ja muutama lommo. Ei se sinua haittaa. Ensola on töissä niin. Tiedät, et sä en oo kyllä nähnyt, että olisi Facebookia. Pikainen katsaus. On vain Facebookia olemassa, jos sen näkee. Niin mä tuun jonain päivänä viisastelemaan tästä. Saatan tulla jonain päivänä. Meidän kuuma uuni pitää vähän viisastelemaan tästä lainasta, mutta voi olla, että tulee. Sitten se pitää vielä kostuttaa, eikö näin ole? Loppu.